Huomenta. Kello on 7:30. Mä räsin tänään poikkeuksellisesti 7:00, koska mulla on huomenna aamuvuoro. Niin mä yritin vähän valmistella mun kroppaa, että mä menin aikaisin nukkuu tai 10:00 nukkuu. Ja sitten heräsin tänään silleen vähän aikaisemmin. Niin sitten jos mulla on tänään aika semmonen täynnä oleva päivä, että mä teen paljon kaikkea, niin toivottavasti mä saan huomenna aikaisin. Tai siis tänään. Aikaisinunta. Haluaisin vaan sanoa sen, että tänään on vaalipäivä Jenkeissä ja tulokset on tällä hetkellä 223 ja 145 Joe Bidenille. Mutta sitten mä laitan teet lataukseen, syön aamupalaa ja sitten aletaan lukea. Ja sitten mä voin selitellä vähän mun nukuläänejä tällä hetkellä. No niin, kello alkaa lähestyä 8, eli alkaa sulla aika aloittaa lukeminen. Niin mä luen nyt siis, mulla on MAFY nyt toista vuotta putkeen, ne itseopiskelumateriaalit ainoastaan. Ja mä luen mun kaiken fysiikan ja kemian nyt MAFYstä. Mä suunnittelin, että jossain vaiheessa mä otan sitten jotain lisäkirjoja siihenkin. Ja matikkaa mulla on kans MAFYstä. Sitten mulla on lisänä nämä mun lukiokirjat, koska MAFYn matikka, mikä tulee siihen lääkispakettiin, on aika suppee. Ja mä tarvin ehkä vähän lisää opastusta siihen. Ja tällä hetkellä mä luen siis fysiikkaa, kemiaa ja matikkaa. Mä luen tällä hetkellä 15 tuntia viikossa, 5 tuntia matikkaa, 5 tuntia kemiaa, 5 tuntia fysiikkaa. Kun mä luen, niin mä luen silleen aktiivisesti. Eli mä laitan mun kännykästä ajastimen päälle yhdelle tunnille. Ja sit aina jos tulee joku breikki, vessabreikki, ajattelubreikki, käyn hakemaan vettäbreikki, niin mä laitan sen paussille. Et sitten se tunti on se aika, kun mä oikeesti opiskelen. Ja kun mä opiskelen, niin nyt mä oon välillä kuunnellut musiikkia, koska mä asun kerrostalossa, missä seinät on kuin paperia. Ja varsinkin raposta kuuluu väliin tosi paljon ääntä. Mä ennemmin niinku kuuntelen jotain, yleensä jotain klassista tai jotain semmoista, missä ei ole mitään sanoja. Tai sitten Sam Smithia, se on toinen vaihtoehto, että niinku pystyy kuunnella sitä, eikä sit sitä niinku mölyä, mikä sit häiritsee sitä keskittymistä. Aloitan tänään, mulla olisi tavoitteena lukee 2 tuntia matikkaa, 2 tuntia kemiaa, 1 tunti fysiikkaa. Lukiessa mä siis käytän tällaisia kuulokkeita, koska nämä menee yli korvan ja nämä on mukavat. Ja sitten nämä hyvin blokkaa kaikki ulkopuoliset äänet. Sitten tällä hetkellä mä lasken tällaisella, onko tämä funktiolaskin vai graafinen laskin? Tällaisella hyvällä laskimella, koska tämä säästää ihan hirveästi aikaa tässä laskimisessa. Että luultavasti about vuodenvaihteessa rupeaa laskemaan enemmän nelilaskimella. Ja sit kans vuodenvaihteessa pitää alkaa vähän katselemaan noita tietokonejuttuja, että kun kirjoitetaan nykyään sähköisesti ja mä oon kirjoittanut paperille, niin mä alan siinä vaiheessa sitten opettelee sitä sähköistä tapaa tehdä fysiikkaa ja matikkaa ja kemiaa. Ja nyt mä oon saanut luettua sen 2 tuntia. Mä luin eka 2 tuntia matikkaa, koska tällä hetkellä matikka on mun inhokki. Se on kaikista vaikein, koska siitä on pisin aika, kun mä oon sitä viimeksi laskenut. 2 tunnin jälkeen, kun oon lukenut, mä pidän lounge breakin. Tänään se on 10:00, mikä on ehkä vähän aikaisin, mutta mä oon tosiaan 8:00 syönyt aamupalan. Sitten mä luen 2 tuntia ja sitten mä otan välipalaa. Ja sitten mä luen vielä sen tunnin. Ruokatauko on noin 1,5 tuntia. Muuten tauot on sen 5-10 minuuttia. Tällä hetkellä rehellisesti noin lähemmästä 10 minuuttia. Tänään lounaana olisi mun preppaaman salaatin jämät. Täällä on riisiä, maissia, tai no hernemaissipaprikaa, salaattia, kurkkuu, tomaattia ja kikherneitä. Ja sitten vähän aurinkokuivattuja tomaatteja ja oliiveja. Ja sitten jatkuu. Tällä hetkellä tilanne on tämä. Tämä on mulla tässä koko ajan, koska mä en tiedä miksi mä kiinnostaa niin paljon, mutta en tiedä. No niin, sinne meni taas 1 tunti. Ja älkää välittikö tästä kraaterista, mikä mun leukaan on ilmestynyt. Yleensä tähän aikaa, kello on nyt 12. Eli nyt kun on lukenut 3 tuntia, niin mulla tulee semmoinen niin kuin pieni lurpsahdus, kun on syönyt sen lounaan ja sitten jotenkin alkaa vaan väsyttää. Alkanut oppia kroppaa silleen hyvin, että tää on semmoinen hyvä hetki, milloin voisi juoda kahvia. And suddenly I realized that the heart of the story. Kaiken naisesta, mutta siitä sulla ei yhtäkään. My father died
Mä sain tuota luettua, nyt mulla on 5 tuntia pankissa tälle päivälle ja nyt mun piti mennä kävelee, mutta säätutka näyttää tältä. En taida ihan vielä uskaltaa lähteä. You know, far away, like I can see everything, so but there's... So your vision is a little blurry, yeah, in your left eye. Yeah. Mä laitan pyykit kuivumaan ja nyt mä ajattelin rahata itteni sinne kävelylle. Kello on nyt 6 ja mun on pitänyt niinku monta tuntia tässä lähteä, ja sit mä olen silleen, että en mä mene, en jaksa. Ja nyt mä oon silleen, että okei, kyllä mä menen, että pakko jaksaa. Nyt mä menen sinne. Hyvä minä. Teki ihan hyvää, raitista elvää, mutta tuo on varmaan ilmeisesti ensimmäinen kerta, kun mä oon tehnyt ton lenkin niinku oikeesti pimeällä. Tai sitten tilanne on muuttunut tosi paljon siitä, kun mä oon viimeksi niin tehnyt, koska siellä oli paikka tällainen ihan pilkku pimeätä. Mulla on pari videoakin siitä. Että se lenkki on valaistu, siellä on kyllä lamput, mut sit osittain oli palannut ihan kokonaan, että se oli niinku ihan pilkku pimeä. Ettei edes nähnyt niinku missä omat jalat menee, kun silmät ei ehtinyt tottua niitten pätkien kohdalla. Eli oli vähän hurjaa. Onneksi siellä oli tosi paljon koiran lenkittäjiä ja muutenkin lenkkeilijöitä, niin ei ollut mitenkään semmonen pelottanut. Mut jos sulla on vähän myöhempää ja siellä ei ollut ketään muita, niin ois vähän jänskännyt, että ketä sieltä pimeyksestä tulee. Hyvää huomenta. Täällä taas kävellään reippaana töihin aamu 4. Tää kello on tällä hetkellä lähemmäs 5. Mä nukuin ihan hyvin. Mä vannon, että sillä mun iltakävelyllä oli jotain tekemistä asiaa, koska mä sain nukahettua silleen siinä vähän lähemmäs 10. Ja nukuin, heräsin kerran yöllä joskus 3. Yllättäen hyvä. Mulla ei ole nyt ihan semmonen kuollu olo, että en tiedä onko tää vielä tämmöstä valepiirteettä, että oikeesti sairaan väsynyt, mutta se näkee sitten myöhemmin päivällä. Pääsin kotiin töistä. Oli ihan ok työpäivä. Nyt vähän ehkä ramasee. Ostin selsiuksen, juon sen kohta. Ja mä tein just tommosen salaatin. Otin sit annoksen ja syön nyt tän lounasta. Ja sitten mä ehkä hetken chillaan. Korkkaan selsiukseen. Ja sit yritän lukea 2 tuntia kemiaa. Nyt kyllä sohva vei voiton. Tarkemmin sanottuna 40 minuutiksi. Ei vaan pystynyt nousemaan, mutta nyt mä nousin ja otan tällaisen. Tällä on uusi maku. Mansikka ja toi, mikäs tää nyt on suomeksi? Vaahtokarkki. Kyllä. Niin otetaan taste-testit tähän alkuun ja sitten ruvetaan lukea. Positiivista, että yleensä mä saan mun tuohon sohvalle niinku tunneiksi, eikä niinku minuuteiksi, niin silleen niinku ihan hyvin vielä, Hanna. No, mulla oli hälytyskin, joo. Ihan maistamisen arvoinen, että ihan mielenkiintoinen maku. En osta uudestaan, mutta tuun juomaan kyllä. Maistuu aika semmoiselta karkilta yllättäen. Nyt mä luen. Vihdoin valmis. Jee! Hyvää huomenta. Mä oon taas tässä mun pöydän ääressä. Tadam. Kello on 8. Heräsin 7:00. Ja mä alan nyt lukemaan. Mä ite tykkään kaikista eniten tehdä silleen, että mä herään, sit mä syön aamupalan ja sit mä alan lukea. Niin sit se on niinku eka asia, minkä mä saan tehtyä niinku koko päivälle, niin sit se on tehty. Ja mulla on niinku paras keskittyminen tähän aikaan päivästä. Tänään olisi vuorossa 2 tuntia matikkaa. Sit huomenna olisi vielä 2 tuntia fysiikkaa. Ja sitten sunnuntai olisi vapaa. Mä yritän pitää yhden päivän kokonaan vapaa lukemisesta ja töistä. Mut nyt mun muistikortti niin, että aletaan lukea. No niin, 2 tuntia matikkaa tehty. Mä laskin nyt tästä kirjasta näitä derivaattoja, koska mä aloitin aikoja sitten lukea derivaattaa. Kävin tän nopeasti läpi, siirryn integraaliin ja sitten noihin tähän kurssiin, juuri logaritmifunktiot. Ja sit mä olin vaan se, että okei, Hanna, wow,
sä et nyt muista tätä derivaattaa tarpeeksi hyvin, että mä kävin ne kaikki kaavat läpi, mutta mä en laskenut tarpeeksi laskuja niillä kaavoilla, että mä niinku osaisin ne. Mä vaan muistin ne ulkoa ja nyt mä ehtinyt jo viikossa unohtaa ne. Niin palasin tähän ja olin silleen, että Hanna, nyt käyt nää läpi kunnolla ja käytät tähän aikaa, koska tää on tosi tärkeä ymmärtää, että pystyy mennä eteenpäin. Ja niin kuin yleisestikin nyt kun mä luen, että kun tää on nyt 4. hakukerta ja mä oon lukenut näitä samoja asioita jo monta vuotta ja tällä hetkellä fysiikka ja kemia on tosi hyvin hallussa, niin mä yritän olla tosi tiukka itteni kanssa, että mä niin kuin laitan tosi herkästi tavallaan väärin mafyssä. Että jos mun pitää yksikin niin kuin kaava katsoa jostain, niin se menee väärin, koska kun mun osaaminen on tällä hetkellä, että mä ymmärrän ne asiat tosi hyvin, niin lähinnä nyt vaan sitä, että muistaisin ne kaavat taas ulkoa, koska se hyödyttää pääsykokeessa ja tietenkin ylppäreissäkin. Vaikka ylppäreissä niitä ei ulkoa tarvi muistaa. Niin nyt mä niinku yritän olla tosi niinku rehellinen itselleni, että jos mä en osaa jotain, niin sit niinku jos mä osaan sitä niinku ihan täydellisesti, niin sitten se on niinku kerrottava ja niinku hinkattava sitä asiaa, kunnes se menee. Mut nytten mä syön lounasta, katon Sarasteen uuden videon ja sitten mä menen suihkuun ja sitten mä soitan mun famulle. Mä teen tota ekaa kertaa tällaista afrikkalaista bataattipataa. Toivotaan, että siitä tulee hyvää ja toivotaan, että se ehtii valmistua ja jäähtyä ennen kuin mä joudun lähteä töihin. Ruoka oli ihan ok. Vaati vähän vinksaamista niiden mausteiden kanssa, mikä nyt oli ihan oletettavaa, mutta ihan hyvä tommonen lämmin ja syksyinen kautta talvinen ruoka. Lauantai tuli ja nyt olisi vielä 2 viimeisen tunnin aika. 2 tuntia fysiikkaa ja sitten olisi tämän viikon 15 tuntia pulkassa. Kello on 9 aamulla. Siinä oli viikon opiskellut. Yes. Vitsi, toi vikatunti meni tosi hyvin. Pääsin ihan niinku törkeä hyvää floatilaiva, vaan hakkasin noit laskuja eteenpäin. Nyt lounasta. Ja sit mä voisin näyttää teille, miten mä suunnittelin tän opiskeluviikon. Mä tein itselleni nopeasti tällaisen kunnon jämäpastan. Meillä jäi sit, kun Patrick oli viimeksi täällä, niin vähän tällaista parempaa pastaa jäljelle. Sit mulla oli aurinkokuivattuja tomaatteja, oliiveja, kirskutomaatteja. Ja sit tätä parmesaania, niin sit mä ajattelin, että tälleen mä sain käytettyä nää hyvin, niin syön tällaista lounaaksi viikonlopun kunniaksi. Ja sitten mä voisin näyttää mun kalenterin. Wow! Mulla on tänä vuonna nyt käytössä tää Sita Salmisen kalenteri. Ja täytyy sanoa, että on ihan kyllä tosi hyvä. Täältä näyttää mun viikkonäkymä. Mä siis merkkailen tänne mun lukutavoitteet kullekin päivälle. En ole laittanut mitään aikaa, milloin mä aloitan lukea, koska mä rupean stressaa se, jos mulla sitten tavallaan mun pitäisi aloittaa 10 vaikka lukee, mutta sitten mä aloitankin vaikka 10:30 ja sitten mä alkan stressaa hirveästi, että mä en ehittää kaikkea sille päivälle. Ja sitten mä aiheutan itselleen vaan semmoista erittäin turhaa stressiä. Niin sit mä oon vaan laittanut, että paljon mun pitää lukea kunnakin päivänä. Niin sit kun mä tiedän tavallaan, että hei, tänään mä luen 2 tuntia fysiikkaa, niin sitten mä saan mun tuntitavoitteen, kun mä luen myös muina päivinä sen verran, mitä mä oon suunnitellut. Ja mä luen yleensä aamulla, mutta aloitan sitten kun ehin, kun on tehnyt, mitä mä aamulla ikinä halunkaan tehdä. Mulla on mun niin kuin viikkotavoitteet, niin mä oon valmiiksi laittanut tohon jokaiselle viikolle uuteen vuoteen asti, että fysiikkaa 5 tuntia, kemia 5 tuntia, matikkaa 5 tuntia. Ja sit tulee hyvä fiilis, kun saa sen tsekattua veks. Kello on nytten vähän vaan 3 lauantaina. Mun pitää kohta lähteä töihin. Sitten olisi vihdoinkin tää viikko pulkassa. Et huomenna ei ole periaatteessa mitään, mitä mun tarvitsisi tehdä, mutta mä näen onneksi mun kaveri Hessiä. Ja käydään kävelemään ja tehdään jotain kivaa rentoa. Mulla on ollut vähän nää niinku pari päivää vähän semmonen latte-fiilis. Mut tää oli tosiaan tommonen opiskelupainotteinen vlogi, mikä oli ihan hyvä, kun tää viikko oli nyt vähän semmonen, että oli paljon asioita, mistä ei voi puhua, niin jos teillä on jotain kysymistä mun niinku lukemisiin liittyen tai että niinku pääsykokeisiin tai mihin lie, niin saa kysyä aina tonne kommentteihin tai sitten jos ei halua laittaa sinne julkisesti, niin voi laittaa mulle IG-direktiin. Mun IG on ihan vaan Hanna Nykop ja mä siellä vastailen kyllä aina kaikille heti kun mä ehin ja huomaan ne viestit, mä en saa aina niistä ilmoituksia. Tälleen mä ajattelin jatkaa samalla tyylillä vuodenvaihteeseen asti.
Tai mä ajattelin pitää silloin, kun alkaa se viikko, milloin jouluaatto ja joulupyhät, niin sen vapaan ja sitten sen seuraavan viikon, milloin sitten uusi vuosi, niin vapaan lukemisesta. Töissä kuitenkin on käytävä vielä, mutta ei tarvi ainakaan sitten lukea, niin saa semmoisen pienen hengähdystauon. Sitten mä pikkuhiljaa nostan mun niin kuin viikkotavoitettani eka 20 tuntia ja teen muutaman viikon 20 tuntista viikkoa ja sitten 25, teen muutama semmoista ja sitten 30 tuntia. Mä käyn tällä hetkellä töissä 20 tuntia viikossa, teen silleen jouluun asti ja sit mulla tippuu 10 tuntia viikossa ja sit mä teen sitä siihen pääsykokeeseen asti. Kertauksena mä käyn kirjoittaa siis äikän, pitkän matikan, kemian ja fysiikan. Toivottavasti tavoite on saada pitkä matikka, kemia ja fysiikka L:ään, mikä on mun mielestä ihan mahdollinen tavoite. Ja mä niinku, mulla ei ollut mitään tavoitteet silloin, kun mä kirjoitin 2018, että mä vaan menin. Ja oli silleen, että kun meille sanottiin silloin, että niin numeroilla ei periaatteessa ole mitään väliä, että kun pääsykokeilla sitten päästään kaikkiin hakukohteisiin, ellei saa L-riviä, niin sitten tietenkin pääsee papereilla. Niin sitten mä olin silleen, että joo, ei mulla ole mahdollisuutta saada L-riviä omassa mielessäni, että menen vaan sinne enkä stressaa liikaa ja panostan siihen pääsykokeeseen. Ja sitten kävikin ilmi, että kaikki muuttuu ja yhtäkkiä niillä numeroilla onkin merkitystä ja että mulla olisi oikeasti ollut mahdollisuus siihen L-riviin, jos mä olisin panostanut niihin kirjoituksiin edes pikkusen. Niin nyt mä yritän hyvittää itteni ja kirjoittaa sen L noista aineista. On vahva luotto itteeni ja pitää tähdätä korkealle, koska jos en mä saa niitä L-liä, niin en mä tuu pääse papereen mihinkään lääkikseen. Että se nyt on vaan se karu fakta, että se taso on niin järkyttävän korkea, että niin kuin en papereilla ei pääse. Mutta mun pitää nyt oikeasti lähteä töihin, niin jutellaan huomenna, kun mulla on vapaa päivä. Tänään selvisi tämä. Ja tää on ihan tulevaisuuden Hannaa varten, että tää oli se päivä, kun Joe Biden valittiin Yhdysvaltain presidentiksi. Mikä on tosi siistiä. Ja mä olin tosi stressaantunut, että Trump valittaisi, että on niin. Joo. Ei valittu onneksi. Very happy. Kanssa. Me käytiin kävelee vähän mustikkamaalla ja sitten me käytiin kahvilla. Ja sitten me vähän pyörittiin Redissä. Mä ostin uuden pipon, koska tää mun pipo, mikä mulla on nyt päässä, on vähän tällainen. Tää on henkkamaukosta ostettu viime vuonna ja tää alkaa tämmönen purkautua ja vähän rajaisen näköinen. Niin ostin sitten tällaisen pipon. Vähän erilainen, mutta mun mielestä on myös ihan kiva tämmönen perus. Pipsa. Tänään on siis sunnuntai ja viimeinen päivä tätä viikkoa. Mä väsyttää ihan hirveästi jotenkin. Ja nyt mä ajattelin tänään vaan pelata Simsia ja vaan niinku, en tiedä, olla. Toivottavasti tykkäsitte ja nähdään ensi videossa. Moi moi!